ollaan saatu Tommi Kari telkkariin ihan ensimmäiseksi kuulumiset. Mitä kuuluu? Kuuluu tosi hyvä, että tällä viikolla eka kertaa joukkuetreeneissä yli kuukauteen. Mä pääsin ton pallon kanssa vähän pyöriään. Päästy Nurtsille, niin sieltä se kaikki lähtee. Tosi hyvät fiilikset, että paikat rupeaa olla kunnossa. Miten tänään meni treenit? Mä kuulin jotain loukkaantumisia, jos sullakin onks. Pitäis tää paikkas? Kuten sanoin, niin kuukauteen eka kertaa oikeastaan joukkuharjoitukset. Muuten on vaan harjoitellut Tour de France tai sitten tänne uintikisoihin. No mites toi JIK:kaa tuu lauantaina? No mun hat-trickillä tietysti. Meidän pitää parantaa kaikki asiat, mitä me tehtiin väärin tuossa viime kotipelissä. Siinä oli niin paljon huonoa, että se kannattaa unohtaa. Me ollaan kuitenkin pelattu tasapainoisia pelejä tällä kaudella. Niin kuin voisi sanoa 4-2.5. Kyllä mä tiedän, Jyväskylä on vaikea paikka pelata. Mut ei niillä ole tänä vuonna aika hyvä kotitaika, 2 peliä 0 pistettä. Eikä se siitä, että 3 matsia, ne on vieläkin ilman pisteitä, että siitä lähdetään. Mitä tunnelmia toi herättää toi Jyväskylän paluu sulle? No siis... Onko uras ottanut siellä kuitenkin? No joo, tammikuussa julkaistiin noin sarjaohjelmat, niin 5.5. ja 8.7. veettiin kalenterien kana. Kyllä no, se on mulle hieno päivä, että siellä tulee mun kaverit ja ystävät ja perhe kattoo. Totta kai mä haluan näyttää niille, että mä oon edelleen se kultapoika siellä harjulla. Kuka kertoo parhaat läpät kopissa? Huonoimmat. Jaakko Lepola kertoo parhaat ja huonoimmat. Se on kyllä niinku, jos on koko ajan äänessä, niin ei voi tulla pelkkiä timanttijuttuja tai pelkkiä huonoinkaan juttuja, että sinne tulee välillä hyviä ja välillä huonoja. Noit Tuomen Juha lätkäjuttuja ei jaksa kyllä hirveästi kuunnella. Vissiin se Skoda Cup taas alkaa huomenna. Suomi-Valko-Venäjän matsilla, niin sit saa kuunnella kuukauden verran niitä. Missä sä näet itseasiassa 5 vuoden päästä? Helppo kysymys. Joo, totta kai. Mut perinteinen kysymys. Jos on lämpimässä maassa, joko pelaa futista tai sit vaan tiiäksä makkaa riippumatos ja juo pina colada ja pitää sitä omaa surffikauppaa siihen. Malediivi. Osaako surffa? En vielä, mutta Malediivi. Ensi kaudella Malediivi. Ei 5 vuotta, en mä siitä enää. Sokka irti! Länkkäri kertoo huonoa jutun. Terveiset Harju-faneille. Koko ilta tulee.